tosiaan nyt tos tarkoitus käydä tankilla ja sen jälkeen kaupassa, karkkikaupassa. Ja tosiaan joo, täällä on lumimyrsky ja tosiaan ajamista ei suositella, ajaminen on tällä hetkellä hengen vaarallista, mutta no niin. Äkkiä ennäkö pentsa loppuu. Ui saakeli. Kauhea tura. Ui juma. Ei ollut hyvä idea lähteä nyt kauppaan. Täällä on niin paljon lunta, että tää PV vaan menee urissa. Ui saakeli. Aivan kauheeta. Onneksi täällä ei oo ketään. Mä oon ainoa, joka uskalsi mennä pihalle tällä kelillä. Tota autokuskia lukuun ottamatta. Toivon, että täällä ei tuu muuta liikennettä, koska ei haittaa, jos kaatuu, kun tää lumi on pehmeetä. Ei tässä muuta, mutta jos kaatuu jonkun ihmisen eteen. Takajarru pitää aivan kauhean tähän. Noniin, bensat pois. Näin. Tää on siis oikeesti varmaan ikuisuus, kun mä oon oikeesti tankannut PV viimeksi. Siis niinku tankilta. Tuleeks täältä mitään vai onks putket jääs? Ui saatel. Noniin. Nyt lähti sitten tankista maalit. Käydäis kattomassa. Eikö se lähde liikkeelle tosta? Sä oot koittanut peruuttaa sitä. Pitäisikö se peruuttaa tonne alas ja sieltä kiertää? No ota aluvauhti itse. No, menkää työtä, niin kokeillaan. No eikö sitä pääse kääntää ajan tuolta alhaalta? Hei, kiitoksia. Juu, ei mit. Aika tekemätön paikka. Painee vaan. Joo. Moro. Aijaa, semmonen keissi. Aivan kauhea keli. Mä oon jännissä täällä.
Se kauppaa mennä, mutta saa nähdä nyt mitä tästä tulee. Aivan kauheita. Siinä se meni se Volkswagen. Tosiaan hyvä, että saatiin autettua, kun se oli ihan paniikissa se kuski. Ajattaa tuohon mopoparkkiin, kun siinä on tota parkkeerattu laatikko siihen. Oho. Tällaista tää talvinen seikkailu on. Onneksi ei jäänyt kunnolla jumiin se Volkswagen siihen. Joo, mä seikkailen nyt itse tänne karkkikauppaan ja katsotaan. Tää video oli varmaan tässä, että kiitos kun katsoitte. Ja joo, voisin kysyä, että ootteko jäänyt itse jumiin, mutta joo. Kiitos kun katsoit videon ja se olisi sitten ensi kertaa näihin kuvin näin tunnin.